Onko teillä joku pariskunta, joka vastikään alkunut deittaa, yli eka treffi tai jotain? A few minutes later. Mä tiedän, että on tosi random kysymys, mutta oletko sä ikinä puhunut niinku pillulle tälleen vaan silleen? Mä jos vois tollanen ääni, mä tekisin, tietysti sillä aina semmoisille. No niin. Se sama onkin.